Hei taas lapsukaiset! Oletteko te tietoisia simuloitu todellisuusteoriasta, jonka mukaan me elettäisiin vaan tietokoneen sisäisessä simuloidussa maailmassa, koska eihän me tiedettäisi, onko tää simuloitua vai ei. No, miksikö tiedemiehet pyörittäisivät tämmösiä simulaatioita? Ehkä se on vain ja ainoastaan meemiarvon vuoksi. Ne tiedemiehet on siellä pistänyt pystyyn realistisen maailman, mutta sitten ne välillä tuuppaa sinne vaan jonkun Milan Chaffin keskelle tätä simulaatioa ja katsoo, miten me reagoidaan. Mä nimittäin suostu oikeesti uskomaan, että kyseessä on oikea ihminen. Nimittäin kuka vittu livestriimaa Instagramiin, kun ne varastaa suppeista voileivän? Voitko muka väittää, että tämä maitomies on oikeasti mitä me saadaan aikaan miljoonien vuosien evoluutiolla? Tekin olette saattanut tässä simulaatiossa törmätä NPC:ihin. Ihmisiin, jotka vaikuttaa vaan just ja just ihmiseltä, mutta niistä puuttuu semmonen syvempi ajattelun taso, varmaan ihan vain sitä varten, ettei tarvis laskea ihan kaikkien ihmisten ajatuksia. Milan saattaa olla juurikin tämmöinen NPC, kun ei noi lauseetkaan nyt oo mitenkään erityisen syvällisiä. Tieks, te ootte pilluja heiteri, lopettakää fam. Ei voi tehdä noin mulle, äitis näkee joka päivä. Mitä Milan tarkoitti tällä? Kukaan ei saa koskaan tietää vastausta. Tekisikö muka kukaan oikea järkevä ihminen niin, että livestriimatessaan Instagramiin hän lähtisi hippulat vinkuen maksamatta taksista ja sitten varastaisi joidenkin jonnejen koripallon? Tiedätkö mikä on tyskeisi? Älä rullaa sitä! Ei fam, no ori! Tyskeisi, motherfucking bitch ass! Milan on kyllä hyvä, oikeesti. Varmaan oikeesti Suomen parhaat kontentit pitkään aikaan pistänyt tulille. Kommentoikaa tonne alas, että mikä oli teidän lempi Milan Chaff tuotantokausi. Mutta oikeasti, kukaan teistä ei voi väittää mulle, etteikö Milan olisi vain NPC, jonka perimmäistarkoitus on tuottaa mahdollisimman paljon hämmennystä ja happeninkiä. Mistäpä sitä ikinä tietää, vaikka munkin tarkoitus olisi vain paskapostata internettiin ja tuottaa sillä mielipahaa. Mutta on yllättävää, miten toimiva taktiikka tuo huonon julkisuuden hommaaminen oikeesti on. Ei nimittäin tarvitse kun vähän livestriimissä perseillä ja sulla on jo tuhansia katsojia. Eikä Suomen hyvinvointiyhteiskunnassa mistään voileivän varastamisesta isoja sakkojakaan saa, et se on aika pieni hinta mitä pitää maksaa niistä seuraajista. Ehkä myös Upi ja Tampereen Teroki on vaan NPC:itä, jotka on täällä sekoittamassa pakkaa. Mutta eiköhän tämän päivän video ollut tässä. Kiitos kaikille tekoälyille kun katsoitte tämän videon ja kommentoikaa alas mikä on teidän lempiomenamerkki. Itsellä se on Pirkka. Tilatkaa kanava ja tykätkää tästä videosta. Hei hei! Bye.